Olemme Kangasjärven jäällä Ropolan puhdistamon purkuojan päästä noin 20 metriä, 30 metriä jäällä. Tänään on sunnuntai 16. maaliskuuta, kello on 14.15 ja otamme tässä näytteitä vähän veden alta tai jään alta, mitä sieltä löytyy. Ruvetaan kairaamaan. Jään paksuus, mitä sanot suurin piirtein? 15-20 senttiä. 15-20 senttiä. Viime yönä on ollut pakkasta 5 astetta ja kova tuuli pohjoisesta. No niin. Jäähän saatiin reikä ja nyt pumpataan siitä. Pumpun pää on noin 15 senttiä jäänpinnan alapuolella. Jään päälle tulee flokkia, kuten näkyy. Sitä on kokkareina tuossa. Eilen käytiin tuolla altaiden päässä lähtöpadolla. Samanlaisia kokkareita meni padon yli purkuojaan ja tänne Kangasjärveen ne päätyy. Tässä on nyt äsken pumpattua vettä. Siellä näkyy tuo blokki joka paikassa ihan tuolta purkin pohjasta ylös asti. Tuo on 5 litran lasipurkki. No niin, olemme palanneet ensimmäiselle avannolle, jossa purkki on ollut noin 3 varttia. Nyt näkyy selvästi tuohon puoleen väliin, niin blokki on alkanut painumaan pikkuhiljaa tuonne pohjaan ja tuo pinta, vesi rupeaa kirkastumaan. Mutta pieninkin liike, veden liike, laittaa ton blokin heti liikkeelle taas. Nyt tuo purkin vesi on kaadettu jäälle ja tässä näkyy nyt sitten se blokin määrä taas, mitä tuolla purkin pohjalla äsken puolillaan oli. Se on nyt tässä jäällä veden mukana levinnyt tähän.